Tervetuloa Harjavaltaan kokous- ja tilausravintola Hakunin mäkeen. Juuri valmistunut avarahirsirakennuksemme on oiva tapahtumien ja kaikenlaisten illanviettojen pitopaikka. Sisään mahtuu noin 70 henkeä. Talon puolesta onnistuu niin pitopalvelu kuin erilaiset oheispalvelutkin. Me loihdimme maukkaan menuun niin syntymäpäiville, häihin kuin yritystapahtumiinkin. Kokouksille ja illanvietoille löytyy myös kaikki tarvittava soittimista videotykkiin. Lisäksi pihapiirissä riittää tilaa, terassi on käytössämme ja lähistöltä löytyy myös saunamahdollisuus. Katso lisätiedot osoitteesta www.ravintolahakuninmaki.fi ja kysy mahdollisuuksista. Tapahtuman järjestäminen kanssamme on helppoa. Me toteutamme mielellämme asiakkaidemme toiveet.